Oho, niin se on morjesta taas Sonexel 20 täällä ja kahvi. Joo, mulla on ollut tällainen viikko, jolla mä oon ollut tosi hiljainen, eli mä en oo tehnyt oikein videoita ja Facebookikaan hirveästi ei tullut tän viikon aikana päivityksiä. Ja mä pahoittelen suurella sydämelläni, niin pahoittelen kaikkia hätäännyksiä, ketkä ikinä tuli kysymään, että missä Excel on, niin hengissä vielä ollaan, mutta oli vaan vähän kouluasioita, IRL-asioita, mitä piti tehdä ja tämmöstä. Mä vielä pistän itseasiassa. Noin. Okei, aletaan pelaa. Mihin kohta me jäätiin täällä näin? Tuolla on ainakin bitti, että me käydään hakemaan ainakin se ensimmäisenä. Joo. Mulla on itseasiassa tässä peliehdotus teille kaikille, että haluatteko, että teen tämmöisestä kuin Angry Video Gamein nörtistä. Mä se lausun nördiin niin englanniksi, niin mä en ala edes yrittämään. Niin mä laitan sen varmaan takakannen, etukannen tohon noin johonkin näkyviin, että se on tämmönen Megamanin tyyppinen peli. Indie game myös. Itseasiassa mä laitan heti ääniä tästä vähän niinku pienemmällä. Mä en tykkää tästä yhtä, että on niin kovalla. Miks mä teen täältä sitä muuta? Eli se on Megaman tyyppinen, ehkä vähän vaikeempi, niin mä voin tosta säätää sen. Siis ajattelin tehdä siitä videota, niin dikkaisitteko tosta ideasta. Teillähän nämä videot tietenkin tehdään, niin itse ainakin dikkaisin pelaa sitä, mutta en tiedä, haluatteko te katsoa sitä. Tämä olisiko se teidän mielestä mielenkiintoinen ylipäätään. Ei kato, tossa on tämmönen taas. Mennään hakemaan bitti ensin. Tai itseasiassa toinen kerta, kun mä yritän saada webcamia näkyviin. Mutta ei siitä enempää. Siis yritän saada niinku webcamia näkyvään niinku peliin. Miksei tää aukea? Yleensä kun se on ylöspäin painannut, nyt pitäis aukea, mutta ei aukee sitä syystä. Katsos katsoa mihin tää ovi vie. No niin, tää on aika synkkä paikka kyllä, että ei huhhuh. Ai joo, anteeksi, että mä en oo ehtinyt lukea kommentteja, että mä aloitin oikeastaan right away tän Fetsin kuvaamiseen, että pitää tässä kohta käydä katsomassa kommentit sitten, että mitä sinne on tullut. Itse asiassa mä käyn tässä ihan kohta heti, kun mä näen, mitä täällä on. Okei. Okay. Siitä se. Hei, mikä hitto siinä seinässä oli? Okei, okay, mikä. Tää on ihan turha. Ei, hetken, ei oo. Mikä. Siis tää on tää sama paikka, mutta ei tää ovi ennen ollut tossa noin vai? Eiks mä vaan huomannut tätä näin? Mä vittu tiedä. Wow, toi oli hieno. Mikä tää sitten on? Mikä tää kertoo mulle? B. Oh. I wonder what this mean. Mitä? I wonder what this mean. Äläpä muuta sano. Hui. Oi oi, mitä hitsoa. Miksi se tohon pysty hyppään, mutta tähän pystyy. Eiks täällä ollut mitään? En mä tiedä, kaada kattoo tätä putkien yläpuolelta. Ei kai täällä mitään muuta. Onko mä käyn kattoo nopea kommentit, nyt onko siellä jotain? Okei, siellä oli vaan oikeastaan, kun mä olin kysynyt webcamista, niin nythän tässä se on webcami. Tai en mä tiedä, onko tää webcami tässä näin, koska mä en oo. Oh. Mä en oo saanut sitä yhdellä kertaa tosiaan näkymään. Niin. Eiköhän tää. Mä toivon, että mä onnistun tässä tällä kertaa. Ja miksi toi warp zone on tossa? Onko se koko ajan mukaan ollut siinä? Mut mä uskon, että mä onnistuin tällä kertaa saamaan webcamin tähän näin näkyviin. Käviks mä näin jo tutki? Kävin, mut se vesi on randomisti vaan noussut tosta näin. I have no idea. I have no idea how to breathe. Random. Tää on
kusen sokkelo. Kahvi jelppa mei. En mä tiedä. Kai mä kiipän näistä rappusista vaan ylös ja menen tohon varppiin. En mä usko, että mitään muutakaan on. Väärä nappula. Onhan täällä itse. Täällä on tää warp zone, mutta... Katsotaas. Eikö näistä itse asiassa näe, mihin ne menee? No mä menen tänne näin vaan. Katsotaan mitä vielä. Oo, miksi mun naama on näin pieni? Hyvä, että mä kahtelin väliin sitäkin. Miksi se tonne oli mennyt? Perkele! Miksi ei kukaan varottanut? Perkele. Seuraava kerran varoittakaa. Pitäis mennä leikkaa hiukset by the way. Näinkö mä kattelen itteni tässä webcomissa. Mikä paikka tää on? Olis me oltu täällä joskus? Ei itseasiassa ollaan. Tää on tää ihan keskusmesta. Täällä on joku paikka, mikä vie tonne noin. No. Oh. Ai joo, tää pystyy. Mihin tää ovi vie? Tää ovi vie tonne noin. Tuolla me ollaan käyty. Joo, se vie tonne. Elikkä... tästä näin. Joo. Uusi paikka. Okei, täällä on myös tommonen kuvio. Hyvä, kun me löydettiin vasta nyt toi. Tulee jotenkin mieleen, että mä voisin itse asiassa tästä fetsistä tehdä speedrunin. Mä oon kattonut liikaa Pokemon speedrunin. Mutta siis, tai ylipäätään mä oon huikattunut paljon speedruneja. Niin, jos tähän löytyy... mikä toi oli? Jos tähän löytyy tommonen. Tuolla tommonen. Sanos se päästäs pois. Se on tuo. Alajuttu, mikä mä saan striimiin laitettua näin. Ja mä voisin periaatteessa speedrunna tätä näin heti, kun mä oon pelannut tän läpi, koska mä oon pelannut tätä 37% läpi. Niin... miksei? Oh! Nonni. Joo. Et miltä se speedrun kuulostaisi? Siinä olisi ainakin striimiaihetta, jos ei muuta. Niin, ja tosiaan mä en tiedä, tuuko mä tällä viikolla striimaamaan, että sitäkin voi olla vähän huono juttu, kun mä kuulin, että Joppikaan ei ehkä sitten striimaa. Hyvä. Eikö hetki, niin kyllähän Joppi striimaa, sehän ei ollut... Älkä kuunnelko tätä videota. Kuunnelkaa Jopin Twitteriä tai muun Twitteriä. Ne ilmoittautuu sinne molemmat, pitäis ainakin ilmoittautua. Ui. Ui, älä tipu. Älä tipu, poikani. En mä tiedä, pakko mennä alaspäin sitten. Onpa ovella. Tää niinku ripiittää koko ajan niinku siitä yhdestä kohtaa alaspäin. Nice. Oi, okei. Okay. Okei, se teleporttis uudestaan. Mitä tossa just tapahtui? Mikä toi puun yläpuolella oleva ovi on? Onks mä käynyt siellä joskus? Tietenkin se speedrun eikä tarkoittaa sitä, että mun pitäis päästä tää peli eka läpi. Onks mä käynyt tänne? Olen, mutta siellä ylhäällä joku. Okei, täälläkin ollaan käyty. Täällä ei olla. Okei, mennään tänne näin ja... luultavammin mun pitäis eka katsoa vähän ohjeita, miten tää fetsin pääsee nopeasti speedrunnattuu läpi. Ylipäätään tommonen indie-pelien speedrunnaus kiinnostaa mua todella paljon. Et sitä niinku ois todella kiva tehdä. Ja täällä on jossain ovi. Tuolla näyttää olevan joku ovi, mutta... mä en oo varmaan kiivennyt näitä mushroomeja pitkin.
No kurkataan tää ovi eka. Ollaan me tuolla käyty. Ei mua kiinnosta mikä se on. Tää on joku paikka. Mä en ehkä ollut täällä käynyt. Ehkä. Joo, en ollut. Ja täällä on joku jatkohuone. En kyllä näe mitään, että... Ei oo mitään. En jättäne enempää ihmettelemään, että... What? Wow, täällähän on ukkosta. Ai, loading screen. Ainoa vaan siinä speedrunissa on, että sitten kun mä pääsen tätä peliä läpi, mä näen vasta silloin, että näkeekö tässä jossain ajan, että kauan mä pelasin tätä näin. Tässä on niin paljon tutkittavaa tässä paikassa. Okei, kaikista pystyy tää speedrunin, mutta siis niinku se olisi parasta, jos se peli sanoisi siinä lopussa sen ajan, niin silloin se näkyisi parhaiten, että mikä ajalla sä pelasit sen läpi. Mihin tää ovi vie? On kiinnostunut. Ai okei. Okay. Herra tutki se. Tää skuutio, nice. Wow. Hyvä spotti ainakin silleen niinku nosti. Nyt tää tippuu heti. Miks toi pää seuraa meitä? Too creepy me. Joo, kyllä totta. En mä tiedä. Ehkä me voidaan pyörittää sen pää pois poikalta. Okei. Siellä on kyllä joku kysymysmerkki, secretti, että veikkaat tuolla pitää nyt tehdä jotain, mutta mä en nyt keksi vaan mitä. Mä tuun noin secretit käymään läpi ehkä sit joskus myöhemmässä vaiheessa. Tässä on muuten toinen pulma, että miten ihmeessä mä pääsen tuohon ylemmälle tasolle. Mä en edes pääse tätä näin. Okei, tässä näin. Hetken, tossa äsken... Joo, okei, siinä on jotain. Ei, no oli tossa noin jo. Helvetin läpinäkyvät palikat. Aika kekseliäitä. Tuolla oli lisää. Mä haluun vähän lähdyksen nopea katsoa minkälainen se reitti on. No tää vei close. En mä tiedä. Kai hetken, onks tuolla lokin luona jotain? Ovi. Mitä täällä yllä? Siellä on palikka myös. Mitäs me sinne sitten? Okei, tuossa on palikot. Eli tänne... Mä sille, että yht tarttuu jokin ilmaa sillä, what? Nyt ei halunnut edes tarttua. Eikä nyttenkään. En mä tiedä. Ehkä mennään tänne vaan. Eikä sillä mitään väliä, miten nää tutki. Mm.
Oh. Mä tippunut liian monta kertaa nyt. Mut jos... jatketaan tätä speedrun aihetta. Mä en oo muuten puhunut pitkä aika, mä oon vaan sillä au. Se on niinku ihan normaali putsle mulla, et niinku mä pelaan niinku jotain peliä ja sit sen jälkeen mä vaan niinku puhun just siitä, että au hitto. Mä tipuin alas ja kaikkea tämmöstä ja sitten mä selitän välillä tämmöstä kakkaa. Toivottavasti se ei haittaa teitä. Mä enemmän keskityn yleensä tähän pelaamiseen. Yleensä. Kato avainpaikka. Näitä ei ole nähty pitkään aikoihin. Eikö mulla ole avainta tähän näin? Ei mulla ole avaimi. No well. Pystyks tän päälle muuta mennä? Kyllä. Miksi mä en näe reittiä, miten tonne ylös pääsee? Ah, okei, nyt mä näen se. I see it. Okei, siinä seinässä ei ollut mitään. Olis kiva nähdä ne. Sitten kun toi ei väläydä niinku useammin. Okei, se on tossa noin. Ja toinen on tossa noin. Mites? Tuli just oikeenpäin. Noilla kartoilla mä en tiedä yhtään, ei oo yhtään haju, että miten niitä käytetään. Kauankohan tämmönen niinku... No, mitä tää näin lähelle meni? Oh. Niin oli sanomassa, kauankohan tää hautausmaa nyt kestää oikeesti? Ei! Ei, se oli liian huono hyppy. Ei! Goddammit. Oh, itse asiassa kierrätän tätä pikkusen noin. Jos nyt heittäisi itse asiassa tämän kysymyksen kaikille, että kuinka moni on ostanut GTA V:n ja kuinka moni sen aikoo ostaa tohon... Onko tuossa haamu? Mä läppä vielä kerran. Joo, mitä hittoa? Okay. Niin, eli kuinka moni aikoo ottaa sitä, että GTA V tulee tohon PClle. Itse ainakin ootan, että tulee PClle, koska mä en halua tolle mun PS3:lle sitä ostaa. Vaikka tietenkin mä oon pelannut itse asiassa kaikki mun PS-pelit, San Andreas-pelit niin kuin PSllä. Mutta nyt mä haluaisin vähän niin kuin vaihella, koska... Tossa oli muuten joku kuvio, mitä mä en nähnyt tossa. Mä haluan vähän vaihtelua, koska... Mielestä toi PC-versio toimii paljon paremmin. Ainakin toivo, että toimii. Ja siihen saa ne kaikki maailman addonit ja kaikkea tämmöstä kakkaa. Tää ei oo todellakaan tutkittu. Tää on tosi iso mesta. Tosi iso mesta. Mä mietin just, että kun tässä oli tää yksi kohta, missä oli ne palikkakohat. Missä se muuten on? Hävitin sen. Jos se tässä seinässä on semmonen, että pystyy laittaa... Tarvii olla kaksi kuutiota. Oliko se täällä yläpuolella? No tonne ylös ainakin pitää mennä. Tai tuliko mä just sieltä? Oh. Kultakalan muisti. No tää... Ei täällä olla käyty itse asiassa. Koska mähän taisin mennä tosta suoraan tosta yhdestä ovesta. Mikäs tää luurenko? Vaikka tietenkin se on itse asiassa aika useless kysyä niinku videolla sitä jotain tämmöstä niinku, et mitä mieltä te olette vaikka tosta ja tästä. Niin, mä kysyn silti. Okei, tässä on luultavasti semmonen, että kaikki luurangot pitää osoittaa sua päin.
En kyllä tiedä, miten se on mahdollista, vai ellei näitä voi siirtää. Okei, näitä voi siirtää. Mä teen sen myöhemmin. Tai mä teen sen nyt. Miten se sanoi, että... Pitääks mun niinku olla naama sitä päin? Niin näin. Joo, okei. Ei kyllä ollut hirveen vaikea putsa. Hei, meppäs sen... Hei! Ah, okei, toi ylänaama ei vielä näytä. Mua päin, tai tätä ruutua päin. Mikä ihmeen viiva tossa välähtää, kun... Vai oliko se vaan toi viiva, kun mä sain tänne kuuteen, niin kun näin, niin joo, toi viiva justiinsa. Se tuli vaan näkyviin tossa justiinsa. Mihin? Ah. Wow, mikä skuutio tää? Toinen hyvä kysymys, miten mä sen saa? Heti sillä, että miten mä sen saa? Ja sitten ei ehtinyt sanoa sanaa loppuun, kun välähtää ja näkee palikat. No malikat on oikeesti todella hyvin piilotettu. Niitä ei näe ilman, että välähtää. Oh, okei. Seivasi itteni. Hoo. Mikä sinä olet? Joku random kuutio. And you have found your anti-cube. Ja mä saan joku atsiemäinenkin siitä. Forever cube there is... Forever cube there is a anti-cube. Se negatiivinen puoli. Negatiivista joka positiivista. Anti-cube are... harder to find. Joo, okei. Okay. You found. Mä löysin 16 cubesia. You know what to do. You can open the last door now. What? At least I think. Okei, okei. Saatana triki dialogi. Mä luulin jo, että mä olisin niinku 50%. Mä ymmärtelinkin sitäkin, että mä olin 37% tätä peliä läpässyt, että olisi aika nopea ollut. Mutta ajatellaan, 37. Hei, mutta tähän on varmaan hyvä lopettaa. Mun kahvi on jo loppu, mutta se jää tohon editointi-excelille. Mä aion vetää tätä fetsen läpi. Mä en aio pysähtyä enää. Huomenna, tai ylihuomenna, tai joku päivä mä jatkan tätä fetsiä. Ja mä aion päästä tän läpi. Mones jakso tää on? Tää on 7. jakso. Sanotaan, että mä vedän tän 20 osan. Mä toivon. Mä heitän bettiä tähän näin rubiinin kuutiot, tai rubiinin kuutiot kehin, että nyt saa veikata, että kuinka monta osaa fetsistä tulee ennen kuin Excel pääsee läpi. Ja sen jälkeen mä alan harjoittelemaan tätä ja sitten mä alan speedrunnaamaan tätä näin, jos tästä on speedrunnia mahdollista tehdä. Ja ei mulla muuta. Tässä oli ne pääkysymykset, eli GTAV, mitä mieltä olitte? GTA V:stä, oletteko ostaa PC:llä vai oletteko ostanut sen jo? Ja Speedrun ja se yksi peli, Angry Video Gaming Nerds peli Steamissä. Siinä on 3 asiaa, joita mä kysyin teiltä. Ja mä muistutin teitä kiltisti, koska olen aina Exceli. Ja mä yritän olla pitämättä enää tämmöstä viikon taukoa. Eihän mä periaatteessa petänyt viikon taukoa, koska mä pidin joku... maanantai-perjantai-tauon. Eli mä en tehnyt maanantai-perjantai oikeastaan videoita ollenkaan. Mutta en mä pidä nyt tätä videoa enempää. Kiitos, että jaksit odottaa. Videoita tulee jatkossa taas lisää ja... Moro! Ja toivottavasti mä saatan webcamin näkymään. Mä oikeasti toivon hartaasti.